No niin, tässä ollaan Lempäälässä liikenteessä, tässä on tommonen Lempäälä paloasema ja tämmöstä, niin täällä mennään tämmöstä Turbo Kiijalla, mennään kello on ton verran. Mutkarilla terveisiä, ei tullut tänään Lahteen, mutta toikin talo on muuten aika vanha tuossa noin ja tämmöstä, niin siinä on konttia ja tämmöstä näin. Pakkasta mittarin mukaan meillä on 1.0 astetta juu ja tämmöstä näin juu. Vai mitäkä se meni juu? Näinhän se meni. Ilves vastaan Tappara lukee tuolla. Putkarille terveisiä. Putkarille tehdä putkarivideo. Semmosta. Tässä oli matkan painolla pitkään. Mä en muista missähän kohtaa se oli. Oliko se tässä vai oliko se aikaisemmin? Niin oli yksi semmonen vanha talo. Missä oli alla antenni, kattelin sitä monta kertaa. Tuntui töistä kotia. Välillä mentiin autolla ja välillä bussilla, välillä mentiin moottoripyörällä, välillä mentiin autolla ja milloin mitäkin. Olisiko se vähän ollut tuossa aikaisemmin ja tämmöstä näin. Just juotiin tuossa kahveet ja tämmöstä näin ja Klempäällä tyypille terveisiä. Sinne meni. Tätä tietäkin muuten on menty muuten Volvolla 170 kyllä juu ja ihan kerran. Ollaan menty tuolla Tampereen Hämeenkadullakin niin Polvalla niin 120 tämmöstä näin. Eipä siinä mitään. Siinä on Siva meni jo me pökkääntäneen aika veraa. Ja muun väkkeen juu ja nyt mennään tää. Mikäs tää reitti on? Eikö tää ollut tää, mistä mäkin on mennyt skootterilla? Vanhattara kautta juu. Tässä muuten yksi työkaveri asuu tossa. Aikoinaan tuolla meni jo. Terveisiä vaan. Karille terveisiä, mutta ei mulla muuta. Morjesta. Katsotaan illalla liveä. Huomenna yli huomenna viikon päästä. Näihin kuvia tunnelmiin. Jes. Lempäälän kuviin. Talviset ovat tunnelmat ja Kiia ravistaa ja renkaat ovat jäässä. Ja tosi vähän naureskeltiin, että onko täällä pultit ees kiinni. Moi. Täällä muuten tämän kadun varrella muuten asuu kans näitä hamiukkoja. Kuvataanko sen verran, löytyykö tuon hamiukon Antoni vielä? Katsotaan sen verran vielä. Sekin on muuten tuttu henkilö, tuntee mut. Kumma juttu. Mut en mä rupee hamiukkia kuvailemaan. Moro!